Joo, Ilkkarisen Lappeenrannan kaupunki. Tämä ilmastorahastoajatus kuulosti mielenkiintoiselta, mutta mun käsittääkseni nyt kuntatalouden vahdinta on edelleenkin kiristetty, että myös esimerkiksi konserniyhtiöiden tytäryhtiöiden lainatkin ja lasketaan jo tuonne sinne kokonaislainakattoon, että onko tämä nyt varmasti niin kuin mahdollista? Niin, no se on meidän tutkijoiden etu siinä mielessä, että me voidaan heitellä ideoita ja sitten joku muu saa huolehtia siitä, että onko ne mahdollisia. Tuo on erittäin hyvä kysymys. Ja se varmaan riippuu siitä, että minkälaista on, sanotaanko nyt vaikka poliittinen tahto tietyssä mielessä. Tuo on itse asiassa sellainen aika uusi ajatus, jonka yksi henkilö, joka tekee väitöskirjaa tästä aiheesta, niin hän heitti sen ilmoille, mutta hän ei ole vielä kerinyt täysin testaamaan, että mitä se käytännössä tarkoittaisi ja miten se onnistuisi. Mutta lupaan pitää sinut vaikka ajan tasalla. Kiitos. Kiitos.